tulikivipinta, vaiko tehokas ja tyylikäs tulikivitulisija? Lämmön löydät sauna- ja sisustuspäivillä tänä viikonloppuna Tulikivi-studioissa. Lisätietoa osoitteesta tulikivi.fi. Tervetuloa! Uhkajien MM-karsinnat jatkuvat. Liput Valko-Venäjää ja Espanjaa vastaan ovat nyt myynnissä. Määrää Stadikalla. Yksi kaikkien, kaikki 11 puolesta. Suomi Valko-Venäjä 7. kesäkuuta ja Suomi Espanja 6. syyskuuta Olympiastadionilla. Liput lippupalvelu.fi. Ja sitten säähän. Idästä lähestyy helle aalto, joka tuo mukanaan ukkosrintamaan ja rahekuuroja. Alavilla mailla on edelleen Hallanvaara ja sumuvaroitus. Tiellä liikkujia varoitetaan liikaudesta, ruohikkopaloista, heikosta näkyvyydestä ja ties mistä. Kesä on yllättävien säälaitteluiden aikaa täällä pohjoisessa. Ja siksi olemme kehittäneet Nokian Hakka-kesärenkaat, jotka takaavat sinulle aina suorituskykyisen ja turvallisen rengasratkaisun pohjoisen ankarille teille. Nokian Hakka. Nauti kesästä. Nyt Tiimarissa erä askartelutuotteita -70%. Toimi nopeasti. Valikoima vaihtelee myymälöittäin. Tervetuloa tekemään löytöjä Tiimariin.